Vanhat kunnon ystävät, tervetuloa. Malja Pohjois-Savon lääkäriyhdistyksen kunniaksi. Pohjois-Savon lääkäriyhdistys täyttää tänä vuonna kunnioitettavat 100 vuotta. Tehkäämme merkkipäivän kunniaksi matka Kuopion lääketieteen historiaan. Ruotsin kuningas Kustaa III perusti vuonna 1775 Savo-Karjalan läänin, jonka pääkaupungiksi asetettiin pikkuruinen Kuopion kylä. Läänin syrjäinen sijainti ei houkutellut. Kuopion lääninlääkäriksi määrätty Johan Dahlgren lähetti läänin maaherralle kirjeen, jossa ilmoitti mieluummin eroavansa kuin lähtevänsä kuopiolaiseen erämaahan riutumaan ja hiljaa nälkään uupumaan, jotakuta omistavan, mutta ei mitään maksavan röyhkeän rahvaan keskuuteen. Oikein on minä immeinen, Savon maassa ja vesiturpeinen. Ilikalla ilman aikojaan, näkin minä kulkemaan. Sekä itse kaupunki että alueen lääketiede kehittyivät pääkaupunkistatuksen myötä. Kuopion läänin sairaala perustettiin vuonna 1794. Suuri osa sen potilaista oli alkuun kuppaa sairastavia. Kuopion asukasmäärä oli vuosisadan vaihteessa noussut jo 800. Jatkuvasti kasvavan kaupungin terveydenhuolto vaati suurempia tiloja ja läänin sairaala muuttikin vuosisadan mittaan sijaintiaan kahdesti. Kuopion lääninsairaala on rakennettu 1870. Kauppakadun päässä näkyvät vielä nämä rakennukset. Läänin piirilääkäri Valmari kutsui vuonna 1902 kollegansa kokoukseen Kuopion uudelle klubille. Trendikkään seura-aatteen innoittamana 16 lääkäriä saapui perustamaan Kuopion lääkäriseuraa. Keisarillinen Suomen senaatti vahvisti uudelle seuralle järjestyssäännöt 2.3.1903. Vaikka perustamiskokous oli ollut hyvin voimallinen ja jatkui aina seuraavaan aamun kello 5 saakka, jäi seuraharrastus vähäiseksi ja viimeinen pöytäkirja päivättiin 30.4.1903. Joko joulukuussa 1916 tai seuraavan vuoden alussa kutsui tehtaan lääkäri Almar Harlin lääkärikokouksen Kuopion seurahuoneelle. Tässä kokouksessa perustettiin Pohjois-Savon lääkäriyhdistys. Suurpiirteiseen tyyliin perustamiskokouksen pöytäkirja jäi kuitenkin tekemättä. Ja tervehdysmalja. Seppo Sipilä lausuu vielä kaikki tervetulleeksi iltajuhlaan. Nuoren PSLYn toiminta osoittautui edeltäjänsä kestävämmäksi. Kokouksia pidettiin yleensä 2 kertaa vuodessa ja niihin osallistui vajaasta 10–20 lääkäriä. Tapaamispaikkana toimi Kuopion klubi, missä kokoukset pidettiin aina 1970-luvulle saakka. 30-luvun alussa Pohjois-Savon lääkäriyhdistyksen puheenjohtajaksi valittiin Martti Hämäläinen, monipuolisesti sivistynyt ja kielitaitoinen persoona. Hämäläisen vaikutus yhdistyksen toimintaan oli leimallinen. Hän oli lääninsairaalan ylilääkäri ja mahtava kirurgi alueella. Hämäläisen johdolla kokouksia alettiin pitää 4 kertaa vuodessa ja näiden osallistujamäärä tuplaantui edelliseen vuosikymmeneen verrattuna. Kokoukset eivät olleet pelkkää seurustelua. Jo alusta lähtien pidettiin lääketieteellisiä esitelmiä ajankohtaisista aiheista. Abdominaalikirurgiasta, gynekologisesta kirurgiasta, kupan diagnostiikasta, lavantautiepidemioista, riisitaudista ja verenpaineen mittauksen käytännön merkityksestä. Kieltolaki aiheutti kovan paineen piirtoreseptien kirjoittamiseen. Ahkerimmat lääkärit kirjoittivat jopa tuhansia reseptejä vuodessa. Kieltolailla rahastamista pyrittiin Pohjois-Savon lääkäriyhdistyksen piirissä rajoittamaan. Väkiviinan suurin sallittu reseptimäärä laskettiin 200 grammaan. Yhdistys hankki ensimmäisen audiovisuaalisen laitteensa vuonna 1931. Modernilla röntgenkaapilla havainnollistettiin tieteellisiä demonstraatioita.
Johannes Anttinen pitää puheen naisille ja sitä kuunnellaan hartain mielin. Rouvat olivat 1930-luvulta alkaen säännöllisesti mukana yhteisillä illallisilla. Juhlat alkoivat ilta 9 ja jatkuivat niin pitkään, että pöytäkirjan mukaan syötiin illallinen ja melkein aamiainen. Ja tanssi pääsee alkuun. On käyty Åke Blomqvistin tanssikurssit ja sen huomaa. George Kocinski tahdittaa. Kollegiaalisuuden ohella PSL:n rooli kouluttajana korostui. Tieteelliset esitelmät olivat ratkaisevia alueen kunnanlääkärin täydennyskoulutuksessa. Maakunnanlääkäri Viljo Kiljunen vastaanotollaan suunnittelee juuri Max-punktiota potilaalleen. Yhdistyksen silloista henkeä kuvastanevat hyvin professori Martti Hämäläisen sanat hänen lopulta erotessaan puheenjohtajuudesta 3. kautensa jälkeen helmikuussa 1951. Yhdistyksemme toiminnassa on tieteellisen toiminnan ohella ollut tarkoitus kasvattaa jäsentemme keskuudessa yksimielisyyttä ja suvaitsevaisuutta. Emme ole täällä ollessa suurempia ja pienempiä herroja, vaan tasa-arvoisia, ja siksi olemmekin täällä niin hyvin viihtyneet. Sitten mennään Suokadulle, synnytyssairaalaan. Kuopion lääninsairaala oli kirurginen sairaala ja sisätaudit olivat siellä harvinaisia. Lääninsairaalan valitettiin jatkuvasti lähettävän Helsinkiin mitättömiä tapauksia, joilla ei ollut mielenkiintoa edes opetusmielessä. Ja sitten Valkeisen sairaala, sisätautisairaala. Osittain tämän seurauksena Kuopio sai sekä sisätauti- että lastenlääkärit 50-luvulla. Uudet virat näkyvät kokouksissa pidettyjen esitelmien aiheissa. Lastenlinnan ylilääkäri puhui muun muassa lasten ripulista ja keskosten hoidosta. Sisätautilääkärit pitivät lukuisia esitelmiä sydäntaudeista, erityisesti infarktin hoidosta. Kuopion uusi keskussairaala avattiin 1959. Lääkärikunta lisääntyi tuntuvasti ja uusien spesialiteettien edustajia muutti Kuopioon. Lääkäriyhdistyksen tieteellinen koulutustoiminta jatkoi edellisellä vuosikymmenellä aloitettujen mikrosymposiumien pitämistä. Aiheina olivat nyt muun muassa keuhkosyöpä ja kilpirauhanen. Sosiaalinen toiminta on ollut alusta lähtien tärkeää PSL:n toiminnassa. 50-luvulta alkaen yhdistys on järjestänyt jäsenmatkoja vapaa-ajalla. Miten minä taitaisin laulaakaan, jos en minä kastaisi kaulaakaan. Kaatakahan kaljaa, maistakaamme malja, koska pääsen yhdessä riemuitaan. Kuopion korkeakoulun perustaminen syksyllä 1972 mullisti koulutuksen mahdollisuudet Kuopiossa. Ja siitä seurasi väitöskirjoja, promoottioita, tiedepäiviä, teemailtoja ja vaikka mitä. Liittyminen yhdistysjäseneksi suomalaiseen lääkäriseura Duodecimiin painotti koulutusta jatko- ja täydennyskoulutukseen. Samaan aikaan myös erikoistumiskoulutus kehittyi. Ja nuoret maisterit valkeissa vaatteissaan. Muuttuneen erikoislääkärikoulutuksen myötä yhdistys perusti koulutustoimikunnan keväällä 1975. Ja sitten onkin jo vuosijuhlan aika, joka pidetään Kuopion klubilla, kuten tapa on ollut. Perustamisestaan lähtien lääkäriyhdistys oli kokoontunut Kuopion klubilla, mutta vuosikymmenen lopulla aika alkoi ajaa klubin ohi. Auditoriotyyppiset luentosallit olivat ylivoimaisia useita tunteja kestävien luontotilaisuuksien järjestämisessä. Lisäksi klubin tilat kävivät auttamatta ahtaiksi, jäsenmäärän kasvettua yli 300. 80-luvun taitteessa PSL:n piirissä heräsi ajatus paikallisista lääkäripäivistä. Nämä haluttiin järjestää vastapainoksi suuriksi paisuneille Helsingin lääkäripäiville.
ensimmäistä Itä-Suomen lääketiedetapahtumaa alettiin puuhata syksyksi 1981. PSL:n hallituksen silloinen sihteeri Matti Pietikäinen oli vahvasti mukana tapahtuman perustamisessa. Tultiin 74 tänne Kuopioon, muutettiin, kun me oli valmistuneen vaimon kanssa, niin siitä lähtien oltiin kyllä siinä seuran toiminnassa mukana. Ja sitten siitä 79 sihteeriksi ja siitä sitten siirryin sitten Duodecimiin. Vuonna 1980 oli Tampereella järjestetty Suomen ensimmäiset alueelliset lääkäripäivät. PSL:n edustajisto lähti Tampereella hakemaan esimerkkiä, jota tarvittiin, kun ensikertalaiset järjestivät Itä-Suomen lääketiedepäiviä. Tämä mahtoi olla jännittävä kokemus. No kyllähän se tietysti oli, kun ei ollut minkäännäköistä kokemusta siitä, mutta siitä se vaan sitten lähti liikkeelle. Siinä oli kuitenkin aika iso vapaaehtoisten joukko tästä Pohjois-Suomen lääkäriyhdistyksen ja hallituksen piiristä, että siinä oli niitä työtehtäviä sitten vastuutettu eri ihmisille. Se ensimmäisen osaottajavuoden määrähän ei ollut kovin runsas, oli muutamia satoja, jotka kävi siinä. Ja näyttelyssäkään ei ollut kyllä kovin monta osastoa siinä vaiheessa, mutta sitten se vuotta myöhemmin jo selvästi niin kuin lähti nousuun ja 2 vuoden kuluttua se oli jo sitten ihan jo saavuttanut melkein nykytasonsa. Hyvin nopeasti lähti sitten tämä tapahtuma niin kuin kehittymään. Muutamalla sanalla ja diakuvalla ajattelin käydä läpi tätä, mitä tällainen isotoppitekniikka on, mitä on niin sanottu gammakuvaus. Yhdistyksen koulutustoimintaa alettiin järjestelmällisesti keskittää tähän 2-päiväiseen tapahtumaan. Alzheimerin taudin ja muihin äärikäytöjen lähdöstä. Haluan tässä kiittää Pohjois-Savon lääkäriyhdistystä tästä Martti Hämäläisen palkinnosta. Toivottavasti tämä ei todella ole mikään kuoleman suudelma. Itä-Suomen lääketiedetapahtuma tuotti varoja. Voitiin aloittaa tieteellisten apurahojen jakaminen, muun muassa Martti Hämälän palkinto ja nuoren tutkijan matka-apuraha. Yhdistykselle pystyttiin palkkaamaan koulutussihteeri ja Itä-Suomen lääketiedetapahtuman pääsihteeri. Hyvät ystävät, tämä on sitten 12 kerta tusina vuosia täynnä, kun tässä tilaisuudessa olen avaamassa lääketiedetapahtuman ensimmäistä vaihetta, eli näyttelyä. Että silloin nuorena lääkärinä, olin erikoistuvana lääkärinä siinä vaiheessa tuolla Kysillä, kun olin lääkäriyhdistyksen sihteeri ja kun sitten nämä päivät tulivat. Niin mä olisin ikinä kuvitellut, että tästä tulee ikään kuin mulle toinen elämäura. Muun muassa mä en lähtenyt sitten enää jatkamaan Helsinkiin niin subspesialiteetin hankkimista. Mä olisin pitänyt mennä sinne lastenklinikalle 2 vuodeksi ainakin. Mutta en minä ole niin ikinä niitä katunut. Kyllä mä silloin ihan vakavalla mielellä sitten päätin, että miten minä tästä jatkan eteenpäin. Tallistuven historia varmaan, josta mä ajattelin tuntee paremmin kuin minä, ulottuu tuonne 80-luvun alkupuolelle, kun Pohjois-Suomen lääkäriyhdistyksen orkesteri aloitti toimintansa. Kuopioon oli osunut musisointia harrastavia lääkäreitä ja lääketieteen opiskelijoita. Tapani Tuppurainen aloittikin orkesteriharjoitukset tultuaan klubimestariksi 79. PSL:n orkesteri toimii edelleen Tahdistin nimellä, esiintyen muun muassa yhdistyksen 100-vuotisjuhlassa. Tykkään näistä kuvauksista ja tykkään näistä koosteiden tekemisestä. Suuren työn yhdistyksen historian dokumentoimiseksi teki PSL:n kunniajäsen Kyllekki Kunnas, joka kuvasi yhdistyksen vaiheita 5 vuosikymmenen ajan. Hän oli serobakteriologi ja tuon serobakteriologisen laboratorion johtaja. Ja paitsi että ammatti-ihmisenä hän oli hyvin tunnettu ja arvostettu, niin sitten hänellä oli aina tämä kamera mukana. Näytemäärät kasvoivat, sillä 60-luvulla turismi lisääntyi ja sen mukana kaikki työt. Mutta hän dokumentoi hyvin tarkkaan tämä yhdistyksen toimintaa 10 vuosia. Hän kuoli viime vuonna ja eipä sitten tainnut hirveän monta vuotta olla, kun hän tämän kuvaamisen taisi vasta lopettaa. Kiitos Kristo näistä kauniista sanoista ja hyvää iltaa meille kaikille. Vaikka paljon on ehtinyt 100 vuoden kuluessa muuttua, on paljon myös säilynyt entisellään.
Tämä on nähtävissä Matti Halisen vuonna 1992 kirjoittamissa loppusanoissa PSL:n 75-vuotishistoriikkiin. On kuitenkin odotettavissa, että muun muassa pakolaisten lisääntyvä tulo maahamme heijastuu myös yhdistyksen koulutusaiheisiin. On varmasti tarvetta käydä keskusteluja toiminnan talouden ohella eettisistä kysymyksistä. Yllättävän tarkasti Matti Halinen visioi tämän hetken lääkärin työn haasteita jo 25 vuotta sitten. Pakolaisuus, terveydenhuollon rahoituksen kysymykset ja sote-uudistus nostavat esiin eettisiä kysymyksiä, joiden ratkaisemisen apuna PSL:llä on paikkansa todennäköisesti vielä seuraavatkin 100 vuotta. Oli sellainen huuli, että Kuopiossa kuulemma riittää löydökseksi se, kun joku löytää takkinsa naulakoskeen. Tämä on aika korkealta lääkärin taholta minulle. Ja se oli puhtaasti